hyvä tipsi omiin harjoituksiin tai omalle pöydälle. En tiedä mitä säännöt tai tuomari sanoo, mutta suurissa osassa puulipöytiä meillä on täällä timantit tai salmiakki kuviot vallien päällä. Mutta jos on itse rakennettu pöytä tai jos ei vaikka ole puulipöytää, vaan joku muu pöytä, niin voidaan täältä merkata liidun jäljellä tuonne valliin pieni jälki, mihin sitten palloa tähdätään vallilyönteihin. Jos meillä on pöydällä tilanne, että kohdepallo on tuolla toisen pallon takana piilossa, niin me voidaan vallin kautta lyödä tuonne merkkiin. Tai sitten voidaan lyödä yli keskelle lyöntejä tuon merkin avulla.